Mä nyt on täällä puluvutellut ilmojaan poikki ja monta tuntia. Välillä aina käydään lisseen estettä lisseemäsi. Ei kun rupluttaa. Ei oo perkele heikko hermosa ilmoissa tässä vehkissä kyllä. Kun ei siltä pumppuumalla kun ei lähde tulemaan se ilmo. Se on varmaan 6 viikkoa odoteltavaa, että ilma poistuu sieltä. Valuukka on perkele tuonne lattiin. On kyllä huikke. Ja kauhan ruppais helpottu. Ei ollut viimeis näin hankala. Annahan lisse. Liru. Tuo kun sääliekki on tämmönen kärpäsen kuseen koko. Puluputtaa. Mihin se on kuplulla? Joo, se ei aata ku ootastella. Minnekäpä tässä kiire. Kesähän se on ensi kesän. No voi, että tää ilonpäivä. Jarrut suotu kunto. Tämä oli ratkaisu. Tällä tuuppasin tuota vastakarvaa. Nippa aaki ja pari ruiskullista tuonne vastakarvaa ja tiellä oli sääli ja korkki aaki. Sieltähän puluputti ilmoa yläkautta helvetisti poikki. Sitten jonkun kerran vielä ilmasin tuosta, että paine ja pumppasi ja sitten ruuvi aaki. Pikku tupsaas tuli. Nytpä sillä pitoja on jarrus. Ja kiitokset vuon vinkin antaneille. Kannatti kysellä tieltäkin. Sama tuolla Facebookin puolella kun kyselin, niin samanmoisia vinkkiä tuli tapaa vastakarva, niin se ehkä tulloo. Ilma poikke. Joo, tuolla tuo ruisku hyvä. Eipä siihen. Nyt vaan loppu moposta kassaan ja päässyt oikeastaan ajelemaan sitten. Joo, kiitokset vaan tosi ihan vinkin antaneille, että miten tää kannattaa lähestyä. Kukahan sillä kommenttoo, Kake vai mikähän se on nimimerkiltä. Kiitos. Näinpä siinä, mä rupean mopon kassaakseen. Pian se on sitten ajeluille. Näin kun hei.